niin, katsotaanpa lähteekö Bertta käyntiin. Parin kuukauteen ei ole nyt ajettu ollenkaan eikä käynnistetty Halko Savotan jälkeen. Pannaanpa tulille. Joo. Täytyy tää saada ulos ensin. Miten se saa? Voi himstä. Tuuko auttaa? Joo. No niin, saatiin woodchipperi ulos. Sinne se menee. Se uppoo. Niin uppoo. Mitä? Jäänkö mä niinku seisoo tähän nyt sitten? Joo, ettei se karka. Mä vedän kärryn ylös. Älä hukkaa venettä! Ei.
Tulihan sieltä ahvenia kitkalta. Tuli kitkalta ahveni. Tommonen nivaska. Joo, hyvän kokoisiahan nämä minusta on. Ja kato mitä tässä on. Yksi siika. No niin. Sähän oot sitä ottanut. Joo, mä voin syödä sen, niin sä saat ahvenet. On pulleita kyllä. On hyvä, että on monta vettä, missä voi käydä kalassa. Oh. Ja vesi on lähellä. Oh. Otetaan pari astia. No joo, kannet saadaan myöhemmin. No. Tuo. Muuta me ei tarvita. Sijasta otetaan suomut pois, niin ei leviä sinne ja sitten voi syödä sen nahan. Tämäkin savustetaan. Joo, kaikki savustetaan. Kaikki savustetaan. Joo, siinä. Siinä on hyvän kokoinen ahven. Ahvenet siellä savustuu. Onkohan tämä nyt 3. vai 4. päivä, kun syödään ahvenia. Melko se kuumalta tuntuu. No niin, nyt mennään katsomaan mitä tuolta savustuspöntöstä löytyy. Oho, ahvenia. Tämmösiä. Mm. Kuka ei ole tämmöistä savukalaa maistanut, niin vähän epäilisi varmaan, että voiko tuo olla hyvä. Joo. Ja ahven, kun sillä on tämmöinen paksu nahka, niin se pitää olla aika pitkä, että se tulee ihan mustaksi tuo. Mm.
Ootko kana- vai kalavahti? Saunavahti. Mi- Sauna on lämpiämässä, kalat on savustumassa ja kanat on laitumella. Että se saa vahtia vähän kaikki. Täällä on raivaussahuri käynyt. Tästä oli valtava apu. Kyllä ne nyt saa olla. Siinä oli meidän juhannusperunat ja totta kai ne sitten heti. Tänä kesänä on tullut niin paljon vettä, että kasvimaata ei ole kertaakaan kasteltu. Ja katsotaan nyt mitä tänne kuuluu. No niin, onhan täällä kasvua. Jopa muutakin kuin rikkaruohoa. Komeita retiisejä, mutta voi olla, että on jo ihan puuta. Mutta ainakin kanit syö ainakin nämä varret, jos ei muuta. Ja niissähän on paljon vitamiinia. Ei muuta. Nyt sitten kun kitkentä hommi. No niin, nyt on kitketty tuo vihannespenkki tuosta ja täytyy vähän suihkuttaa vedellä noita nauriita, koska se oli nyt vähän aikaa ilman harsoa, ettei sinne nyt jää mitään sitten ötököitä syömään lehtiä. Pistää asia pakettiin. No niin, siinä on mun pieni määrä naurista. Ennenhän mulla oli sitä enemmänkin, mutta ei se meille oikein tahdo kulua, niin nyt laitoin vaan tommosen pienen määrä. Sitten siinä oli salaattia. Ja sitten on retiisiä. Se on nyt varmaan vähän ylikasvanut jo.
Voi olla, että on puutunutkin. Jos pitäisi syödä aikaisemmin, kun ei tajunnut. Ja sitten tässä on pinaatti. Pinaattia olisi saanut olla vähän enemmän. Sitä mä oon käyttänyt ihan niin kuin salaatin asemestakin. Mutta säilöntään se on, mä en ole ikinä saanut sitä kunnolla, kun sen ryöppää, vaikka sen kuumaa veteen laittaa 30 sekuntia, niin kyllä se semmoiseksi muhjuksi menee sitten, että se ei ole semmoinen mukava käsiteltävä. Mutta sellainen homma oli tämä. Puput on täällä. Isä ja äiti Pupu on nyt omassa rauhassa nuorisolta. Meillähän on 10 pikkusta, on syntynyt 5+5. Tämä harmaa tässä on uros ja ruskea on naaras. Naaras kaivaa aina onkaloa ja sitten se hetken päästä se peittää sen, että mä ajattelen, että se varmaan pentue meinaa tehdä sinne onkaloa ja varmuuden vuoksi peittää sen aina. Sitten se saa nähdä miten käy. Sitä vaan ajattelen, että jos se nyt sinne poikaset tekee ja menee yöksi sitten nukkumaan tuonne sisälle, niin no nyt hän alkoi peittää sitä. Niin hän pääsee niitä imettämään sitten. En kyllä tiedä, että nukkuuko se yleensä emo sitten ollenkaan poikasten kanssa. Eikö se jätä ne aina jonnekin ja käy sitten vaan imettämässä, että onko tässä nyt kyse samasta. Nyt näettekö se taputtelee sen oikein tiiviiksi, hakkaa noilla etutassuilla ja lisää maata, ei riittänyt. Aika hauskoja. Kyllähän ne tykkää tässä nyt olla, kun ne pääsee kunnolla kaivelemaan. Ja sitten ruvetaanko taas tamppaamaan. Juu, nyt tampataan kyllä oikein innolla. Hauskat kaverit. Tässä on tää tavallinen keltasipuli. Mahtavan näköiset varret. Tuli taas aika taajaan laitettua, että pitää kohta alkaa sitten harventaa. Tässä on sitten papupenkki ja tässä nämä alkupään jostain syystä kuolivat esikasvatetut. Mutta täällä sitten on, tässä on salkopapua ja ruusupapua muistaakseni. On niissä merkit. Ja täällä sitten on ihan tuosta pensaspapua. Nämä on kyllä sitten taas kaikki lähtenyt. Täälläkin on vähän härkäpapua. Nämä on hyvin kasvanut. Ja täällä on samoja papuja kuin äsken. Sitten mulla on tässä, mä avaan tuon. Ne, ketkä on enemmän seurannut, niin tietää, että yhtään tomaattia, syötävää tomaattia en ole koskaan täällä Pohjois-Kuusamossa saanut ulkona. Ja nyt mulla on taas tämmöinen kokeilu, että laitoin nämä ylimääräiset tomaatit, mitä oli aika reilusti, niin laitoin ne tähän aika tiiviisti kasvamaan ja kaikki on vielä hengissä. Nyt on ollut nuo harsot päällä, koska täällä on ollut niin kauheita kaatosateita niin, ja yöt välillä viileitä, niin ollut sitten harsot päällä, mutta nyt sitten taas jätä vähäksi aikaa pois. Avomaa-kurkut sitten. Kaikki ei menestynyt, mutta nämä on ainakin yllättävän hyvin. Tämä on vähän kyllä nyt minimimäärä, mitä meillä on. Tuossa 2 viikkoa sitten laitoin muutaman siemenen vielä törkkäsi, että toivottavasti niistä tulee sitten jotain. Tässä etuosassa on vähän hernettä ihan alkutekijöissä. Siinä on sitten nuo punasipulit.
Täällä on porkkanaa. Syksyllä laitettua porkkanaa. 2 kertaa kitkin ja vasta sitten 3. kerralla löytyi porkkanat. Herneetkin on alkanut kasvamaan. Ja sitten mikä mukavinta, niin tuolla myös punajuuret on alkanut kasvaa. Siinä oli pitkiä matkoja, missä ei ollut mitään, niin sitten mä siirsin taimia, missä oli niin kun piti harventaa, että saa nähdä tuossa niitä on, että ne on nyt vähän nuupuksissa. Pitää vähän kastella varmaan, että jos ne siitä lähtis. Mutta ei se haittaa, kun ne olisi kuitenkin kitketty pois. Kiva, kun saisi sellaisia kaaria, missä kasvaisi jotain. Ja tietenkin tilaakin säästyisi siinä paljon. Jos joku tietää semmoista nopea kasvusta kukkivaa kasvia, vaikka ihan kukkiakin ainoastaan, niin laittakaapa vinkkiä, että mikä olisi semmoinen supernopea. Viikko sitten tuntui vielä, että eihän täältä mitään saada, mutta nyt se on taas muuttunut. Tullut helteet. Eilen oliko se loppujen lopuksi 27 astetta eilen lämmintä. Mutta nyt taas vähän viilenee semmoiseksi sopivaksi, koska eihän silloin kun 27, niin ei silloin pysty ulkona oikein mitään tekemään. Lämpötila tänään täällä kasvihuoneessa oli plus 34 astetta, vaikka kaikki luukut on auki. Nyt kun kastelin, niin se laski 25, mikä on ulkolämpötila tällä hetkellä. Ja nyt pysyy vähän aikaa kosteena ja vähän viileämpänä.